tähtön. Eikö otetaan tämä. Hetkinen, otetaan tämä Reijo Taipaleen. Mikä biisi? No se on Reijo Taipaleen tämä. Pilvien alla vai... Anteeksi. Mikä nyt? Mikä Annu tuli? Älä nyt. Mikä sä olit laulamassa? Pilvien päällä vai leijanen? Löysin mä onnen sen jonka annoit sä muistokseen matkalle nuoruuteen. Onks tää joku runo vai onks tää laulu? Ei jo. Kuuntele. Tämä on Reijo Taipaleen. Joo, ota se viulusi. Otako viulu? Ota viulu. Ei, otan pullon. Ota pullon. Noin. Noniin. Noniin. Pilvien päällä vai leijaillen. Löysin mä onnen sen jonka annoit muistokseen matkalle nuoruuden. Monta on hetkeä kauneinta jäänyt jo unholaan. Kuitenkin on suurinta jäin kerran kaipaamaan. Nyt tulee välisoitto. Viulu sopii hyvin tähän. Aina.